Moi! Tänään mä aion jakaa yhden mun mielipiteen, josta monet ei välttämättä ole samaa mieltä. Anna mun ensin selittää mun syyt tälle mielipiteelle ja muista, että mikään ei ole koskaan mustavalkoista, eli on varmasti myös poikkeustilanteita. Mun mielestä sun ei kannata harjoitella suomen puhumista sun suomalaisen kumppanin tai kaverin kanssa. Mulla on tälle 2 pääsyytä. Ensinnäkin tieteellisten tutkimusten mukaan me yhdistetään tietty kieli tiettyihin ihmisiin ja konteksteihin. Tämä näkyy esimerkiksi kaksikielisissä perheissä, joissa kumpikin vanhempi puhuu omaa äidinkieltään lapsen kanssa. Tällöin yleensä lapsi vaihtaa luonnollisesti kieltä puhuessaan äitinsä tai isänsä kanssa. Tämän takia on tosi vaikea vaihtaa kieltä missä tahansa ihmissuhteessa. Eli jos sä oot tavannut sun suomalaisen kumppanin tai kaverin silloin, kun sä et vielä puhunut tai ymmärtänyt suomea hyvin, niin on tosi vaikea vaihtaa tämän suhteen kieltä suomeksi. Mä en sano, että tämä on mahdotonta, mutta se vaatii ainakin mun oman kokemuksen mukaan aika paljon vaivaa. Tämän takia mä en suosittele suomen puhumisen harjoittelua sun kumppanin tai kaverin kanssa. Tietenkin sit, kun sä puhut suomea jo suht sujuvasti, niin kannattaa nähdä se vaiva, että te vaihdatte teidän suhteen kielen. Mutta kun sä vielä harjoittelet, niin tää on mun mielestä liikaa vaadittu sun aivoparalta. Toinen syy, miksi mä en suosittele suomen puhumisen harjoittelua sun suomalaisen kumppanin tai kaverin kanssa, on se, että ne ei ole sun opettajia. Ja kun sä vielä harjoittelet sun suomen puhumista, niin sä etit sanoja, sä puhut hitaasti, sua on ehkä vaikea ymmärtää. Ja tää on täysin normaalia, mutta se tarkoittaa myös sitä, että te ette pysty käymään niitä nopeita, mielenkiintoisia ja syvällisiä keskusteluita, joihin te olette tottunut sun läheisen kanssa. Mikä tarkoittaa, että tämä käy aika nopeasti tylsäksi tai turhauttavaksi sun läheisille, jos ne vaan haluaisi kommunikoida sun kanssa, eikä olla sun harjoittelukaveri. Kuten mä jo sanoin, sit kun sä puhut suht sujuvasti, sun läheisten kanssa jutteleminen suomeksi ei tunnu enää kielikurssilta ja sä pystyt ilmaisemaan sun ajatuksia ja tunteita melkein yhtä hyvin kuin teidän aikaisemmalla yhteisellä kielellä. Joten jos suomen puhuminen sun kumppanin tai kaverin kanssa tuntuu vaikealta, pakotetulta tai ei vaan toimi, niin älä syytä itseäsi, äläkä sun kaveria. Se ei ole merkki siitä, että sä et koskaan tule puhumaan suomea niiden kanssa. Se vaan tarkoittaa sitä, että sä tarvit jonkun toisen henkilön, jonka kanssa harjoitella, tai eri tavan, jolla harjoitella. Esimerkiksi kun mä aloin puhua italiaa, niin mä osallistuin mun yliopiston kielivaihtokurssille, jolloin mä sain mun kielivaihtopariksi yhden italialaisen vaihto-opiskelijan, jonka kanssa mä tapasin noin kerran viikossa ja me puhuttiin italiaa. Mä myös opetin tälle vaihto-opiskelijalle vähän suomea ja me molemmat saatiin tästä opintopisteitä. Eli vaikka meissä tuli kavereita tämän lukukauden aikana, niin me molemmat kuitenkin hyödyttiin tästä kielivaihdosta. Ja tällä hetkellä mä harjoittelen espanjan puhumista tekoälysovelluksen kanssa. Eli hyvä uutinen on se, että on olemassa muita keinoja harjoitella suomen puhumista ilman paineita sun lähimmille ihmissuhteille. Mä luen mielelläni teidän kokemuksia tästä aiheesta kommenteissa. Nähdään ensi videossa. Moikka!